No niin, terve. Siitähän se aamu käynnisti. Kahvia ja aamupalaa. Ole hyvä, aamupalat. Ai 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 ai. Joo, tännehän sitä päädyttiin sitten. Eilen lähettiin Savonlinnan seudulta ja oliko se puolen päivän jäljestä ja ajeltiin sitten tuonne Rääkkylään. Onko tää nyt Pohjois-Karjalaa vai mitä tää aluetta tarkalleen, en nyt tiedä. Jossain sielläpä Kiteen suunnilla. Tosissaan ajeltiin Rääkkylään emännän kanssa ja käytiin siinä kylässä emännä tätien luona vierailulla ja kiitoksia vaan heille vieraanvaraisuudesta, oli mukava käydä ja lämmin vastaanotto. Olisi voitu olla pitempäänkin, mutta tämä meidän loma ei ole hirveän pitkä, niin ei pystynyt hirmu pitkiä vierailuja tekemään, mutta kiitoksia heille paljonkin ja mukava oli käydä ja tosissaan sitten illalla vielä ajettiin tuohon Kiteelle, pyörittiin siinä jonkun verran autolla. Ehittiin vähän paikkaa, mihin voitaisiin jäädä yöksi, mutta kello alkoi olla jo niin paljon, niin ajettiin tähän. No iso tää penkki autossa. APC pihaalle takanurkka. Ihan hyvä tässäkin oli yksi yö olla. Ja ei tää tänään vähän parempaa paikkaa vielä tuossa, mutta lähdetään vähän kohta kahtelemaan tuohon Kiteelle. Ajetaan vaikka tuosta kylää läpi ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Jossain vaiheessa me kerron mitä me täällä Kiteellä tehdään. Minkä takia tänne tultiin. Joo, eli Kiteelle tullaan. Pohjois-Karjalahan tää on. Tässä on tää kiertoliittymä tästä, jos jatkettaisiin tuonne vasemmalle, niin lähettäisiin tuonne Tohmajärvelle ja Sortavalaan päin. Venäjän puolellakin tuli käytyy joskus useita kertoja, että viisumikki oli sinne. Mutta eipä tarvi enää lähteä. Pikkuhiljaa saavutaan tähän ja kohta tullaan oikealla tuo jälleen kerran suuri nähtävyys APC-liikenneasema. Siinä oltiin viime yötä pihan nurkassa. Ei enää illalla jaksanut lähteä ehtimään isompia parempia paikkoja. Vähän pyörähettiin siellä keskustassa, mutta ei sieltä äkkiseltään löytynyt hyviä. Tosissaan tähän nyt tullaan ihan just keskustaan ja ajellaan tää keskusta nyt tästä läpi ja lähdetään sitten kahtelemaan minkä takia täällä Kiteellä ollaan. Vaikka ei hirmu pitkä matka oo tästä Savonlinnaa, onko tästä joku 100 kilometriä suurin piirtein, niin aika harvoin täällä on kyllä tullut käytä. Ihan muutamia kertoja joskus aikoinaan. Mitään en kyllä muista täältä. Silleen ihan vieras paikka. Nyt ollaan ihan keskustassa. Tämähän on kaupunki virallisesti. Vaikka tää on kyllä aika pienen tuntunen paikka. Luulin ekana, että tää olisi ihan kylä tai kunta tai joku, mutta kyllä tää on ihan virallisesti kaupunki. Olikohan täällä joku 10 000 asukkaita? Nyt se alkaa ollakin sitten keskusta käsitelty.
Ei tää tosiaankaan mikään iso paikka kyllä oo. Siinä oli hurja Kiteen keskusta. Pyöräytetään tuossa ympäri ja me lähdetään vähän kahtelemaan, löytyisikö jostain vähän parempaa tuota yöpaikkaa. Me käydään sitten jossain välissä kurkkaamassa se, minkä takia tänne tultiin Kiteelle. Joo, nyt ajellaan tänne. Käydään kahtoo tuota Kiteen kirkkoa. Jaksaako Mersun moottori vettä? Just. Kirkon parkkipaikalla. Tähänkin sitä voisi jäädä yöksi. Tähän kun me on jostain tuota ihan kirkkoa. Aika huonosti näkyy kyllä tästä. Siinä on suoraan edessä Kiteen kirkko. Se on aika iso. On se ihan kivikirkkohan tuo? Kyllä. Semmonen. Saahanko me tästä ajaa? Saahan me ajaa. Tullaanko ne pidättämään meidät? Tästä tuonne. Mä näkyy suoraan edessä rannassa joku tuo. Onko se ollut joskus joku meijeri? Onko se vielä? Ei se toiminnassa kyllä enää. Käydään kahtomassa mitä sieltä löytyy. Tästä meijerin rantalukko siinä. Joo, tää on ilmeisesti joku vanha tuo meijerirakennus. Mitäs sinä lukkoa?
Hyvät maisemat, hyvää bisnes. Tutustu Meijerirannan yritystontteihin. Täällä on jotain tontteja ja... Tee koti Meijeriranta. Eli täällä pystyis rakentamaan... Niin, tänne pystyis vissiin rakentamaan ihan taloja. Jaa. Tähän on hienot näkyy, mutta siinähän on oikein uimarantakin täältä. Tää kun se lähtee pulahtamaan uintireissuun. Joo. Eiköhän me ajella sinne keskustaan ja käydä siellä kahtamassa. Se varsinainen syy, minkä takia täällä ollaan. Siinä on eessä nyt se toisesta suunnasta Kiteen kirkko. Hieno on kivikirkko. Nyt tämän takia tultiin tänne Kiteelle. Karhurokkiin. Se järjestetään tänä viikonloppuna. Se pitäisi vanhankin jaksaa vielä vähän rokahtaa. Bileen viikonloppu. Siinä on sitä aluetta, se on aika... Aika pieni alue, mutta... On ne saanut sinne kuitenkin ihan hyviä esiintyjiä. Siellä on tänään perjantaina Arne Tenkanen ja Tempun tekijät. Ja sitten siellä oli Matovaltosta ja Portion pois. Se taitaa olla pääesiintyjänä sitten illalla. Näyttäisi ainakin tuosta alueesta, ettei tuo niin kuin hirveän iso tapahtuma. Mutta kuultiin tuossa jossain... Niin eilen kun käytiin siellä emänä tätiä kahtomassa, niin tiesivät sanoa, että on kaikki liput myyty, mitä tänne oli myynnissä, eli täyteen tullo. Se, että mahtuuko tuonne sitten kovin monta sataa ihmisten ainakin tätä aluetta kun kahtoon, ei näyttäisi mahtuvaa. Sitten siellä on huomenna lauantaina Olli Halosta ja Perkynttiä ja Happoradin joku se on sitten viimeisenä. Ihan hyviä esiintyjä. Nyt ainakin ilma vielä suosii, mutta toivoo, että ei hirmuisia säteitä tulisi. Ja vielä ehitän tuossa paikkaa autolla, jos löytyisi tästä suht läheltä. Pihän se on sitten bileettämme. Sitten siellä on vielä jatkobileet on. Ravintola Karhussa ja pitkä viikonloppu. Nyt me lähdetään ehtimään autolle se paikka ja ruokoa jostain. Katsotaan sitten mitä päivä tuot tullessa. Illalla sitten sinne hirmuisiin bileisiin. Karhurokkiin. Tehän tästä viikonlopusta selviää hengissä vielä. Ihan hyvin. Vanhan pitää vielä yrittää vähän jaksaa. Siitä löydettiin nyt autolle paikka. Tähän suop nyt välttää. Tää on tässä ihan keskustassa, mutta kuitenkin silleen vähän syrjässä. Meeri saa jää siihen.
siihen tästä lyhyt matka kävellä tuohon rokkipaikalle ja se välillä käymään autossa leppimässä, tuntuu siltä. Rokkipaikkahan on tuolla. Tuo S-Marketti ihan Kiteen keskustassa, niin se on sen takana. Eli tästä on muutama 100 metriä. Siinä on muuten Kiteen valtava linja-autoasema. Täältä olla taksiasema kanssa siellä. En ole kyllä nähnyt yhtään linja-autoa siinä käymässä, mutta linja-autoasema on siinä lukko. Tuolla kavun puolella. Tämmönen paikka. Hurjat bileet kohta. Illalla varsinaisesti sitten. Joo. Joo, jäähän tänne nyt emänän kanssa viettämään. Viikonloppu vai? Kyllähän tästä pääsee sitten vaikka huomenna vaihtamaan paikkaa. Sitten. Ei oo hyvää. Ei kun hyvää. Perjantai jatkat ja tulevat viikonloput. Lokehan ihmisiksi niin myöki olleen. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.